Okei. Eli siis joo. Sitten heräs just äsken. Että kun mä kuvaan, niin tän aika ikävä. Sorry. Siis joo, on lisätty mun friendiksi. Olkaa hyvä, siitä vaan pyytäkää mua friendiksi. Tässä oli mun tablet. On mun tablet. Mutta kun mulla tabletti on enää toimista, niin mä on offline. Mä menisin sinne online. Jaa, no sitten mä laitaisin Disipulille muun. Koska mä en kestä sen nimi. Voiko tänne laittaa tämmösiä? Voi. Ja vai, okei. Eli tää mun username on siis Crystal. Mut sit mulla on kyllä. Ja sitten eivät laittaa minkä takia. Mulla on nolla Robuxia niinku. Tai no, tää varmaan että se on what the fuck. Jos mä saisin noita Robuxeja. Mä maksaisin heti tuolta. Mutta mä menen sen mun kustomitseen. Menkää pyytämään ihan vaan eikä vielä. Ei haittaa. Mä voin mun tilata mun friendiksi. Ja sellainen, koska nyt se on aika paljon. Ja mä en koska olisi tiennyt, että kuinka paljon se on. Mun mielestä tääkin on Jesus. Kai mä nyt sit vaan eiks söpy? Mun mielestä söpyin tässä ukossa on just tän naama. Se on ihan sairaus. Kattokaa niin. Jos teidän mielestä söpö, niin ei se haittaa. Mun mielestä on taas söpy. Jos mä tätä vietäisin pieneksi. Mutta me joskus voidaan pelata, jos me joskus jonkun tapaa tästä. Sitten voitte laittaa chattiin moi, jos te huomaatte, että jos te olette siellä elämästä huomaatte, että se Crystal, niin voitte laittaa chattiin moi, niin voin ehkä vastata. Tänne alle. Siis Claire ja Serena, niin niillä on ihan sama. Jesus. Sitten mulla on toi Chase ja Jones. Sitten varmaan tiedätte, kun toi face niinkin maksaa. Jos mä vaihdan mun nimeä, eihän ketään teitä huomaa, koska mun nimi on semmonen, että sä oot tytön tai pojan tai ihmisen. Ei se nyt varmaan ihmisen voi olla, kun mun nimikin on Wata06. Koska
koska siinä kun mä olin kirjoittamassa jotain what, niin sitten siihen tuli niitä vaihtoehtoja. Otan alla kusi waa tai jotain juttuja. Niin mun piti sitten ottaa se watan alle, koska se kuulosti niissä järkevämmillä. Ja mä otan man facein tänne, jos toivotaan nyt, jos on kohta. Älä nyt ilmoittele mitään Robloxia, kun minähän sen jo tiedän, että se ei nyt näy siellä mitenkään. I am really. Mä oon paksukainen. Mä oon pitkäjalkainen ihminen. Ush. I am even taller. I'm a big fish. Nyt on jo pitkä. Joo, siis kun mä haluan tämmösen miniukon, niin kun mäkin on aika pyyhkuudessa elämässä. Nyt ihan oikeesti. Olet aivan kakkiainen, jos et sinä ota tätä. Oh, jahas. Mä en oo kauheasti pelailut tällä avatarilla. Yleensä sinne chattiin vaan laitetaan viestiä, että hyi, mikä avatar sulla on, ja hyi. No joo, mennään pelailemaan. Ja varsinkin mun mielestä tosi kiva peli, mutta mä oon enemmän pelannut tätä peliä. Katsotaan helpompi. Niin kuin varmaan vopit on aika nopeita siinä. Lol. No! Pineapple apple pen. Mä menen sinne kaappiin. Minne kaappiin? Ii, kun mä pelaan nytten oikeesti. Saanko mä laittaa valot pois, niin me ollaan ihan avaimessa? Mä laitan Iida valot pois. N, Y, T, nyt. Voiko se mennä pois mun huoneesta? Ei. Meni pois. Mene pois. Kyllä. Tää on meidän huone. Meni pois. Tää on meidän huone. Jos mä komennan, niin sinä menet. Nyt mene pois. Miksi sun pitää aina saada komentaa mua? Koska mä oon sua vanhempi. Mä en saa ikinä komentaa. No et varmaan, kun sä oot meidän perheessä nuorin. Mä en tuu ikinä aikuiseksi. Enkä teiniksi. Sit ehkä niinku, aikuiseksi sä tulet sitten vuosien päästä. En tule. Tule. Itse tulet. Sä oot jo aikuinen muutenkin. Mä en oo aikuinen. Oot. Mä tiedän. Eli 24H haaste pahvilaatikossa. Huomenta
Kakka. Iida, onks se kakka? Iida, mennään tänään vihdoinkin viimaan. Yeah. Mennäänkö me tänään ollenkaan uimaan? Mennään uimaan tänään, mutta voiko sä mennä pois sun huoneesta? No en. No sit sä et Lilli pääse uimaan. En. Haluatko uimaan vai jäs? No. Siis mene pois täältä. Ja laita valot. Mitä vittu? Hei! Helvetti saatana tai suini. Anteeksi. Jesus Christus, Lilli. Turpa kiinni nyt, Lilli. Oi, vittu saata. Mä menen tänne pirsuun nyt suurta samanit. Nyt Lilli, lopeta! Mikä tää on? Joku tylspähti. No mitäs näissä on hienot skysväläiset? Ne on aivan kätkiäiset. Laita please Lilli valot. No en. Okei. Ole No. Niin. Mene pois. Joo. Mene pois. Addicted for love. Nyt oikeesti! Se on idiootti. Sori, mä en puhunut sit teille. Mä puhuin mun pikkuisesta, kun tätä ärsyttää. Toivottavasti kenelläkään ei nyt mennyt lankaan. Nyt se laittaa sitten tuonne sitten pois. Yeah, mä oon rich. No varmaan kun tätä pommihoppi. Minkä mä otan? Mä en nyt game, kun mä en nyt vielä jaksa ostaa mitään. Nyt teki ihan sairaasti. Oh my god, meillä oli äsken tosi hieno koira, hei. En mä kooppiin halunnut mennä. Te varmaan itse sen tuntee esimerkiksi, kun se ootte just menossa jotain. Sitten yritätte painaa auki. Sitten menette kaapista. Ei. Nyt ihan oikeesti peli. Sitten ootte sillä voi niin kakkiainen. Ei siinä avain. Laita paskaa. Uskallaks mä mennä vielä tästä? En. Jesus. Mä muistan kerran, kun mä olin... Siis joo, mä pelasin tätä. Tiedätkö te, mitä tapahtui? Ette. No,
Ja siinä oli niinku joku kasa niitä, mitä piti pelastaa. Niin, ja mähän sain sitten aika monta pelastettua siitä samalla kerralla. Niin. Onneksi mä muuten menin pois tuolta. Mä en oo kyllä enää mikään kuningas kruunu. Come here. Minä olen vahva ahmenen. Ja mä en oo kyllä ahminen, mutta mä oon ihminen. Mutta minä joo. I'm pro. Jesus, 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 Jesus. Siis mä en oo vieläkään avannut yhtäkään. Ja täällä olisi niinku ollut ihan sairaasti aikaa. Ja mä en kyllä sinne exitille halua mennä. Se on tuolla saatana. No minähän nyt hyppään tästä. Ei kai, siis pitää veetää. Menkää nyt pois, saatana. Tää on vähän paha paikka, kun mun pätkii ihan sairaasti tämä mun peli. Oi! Ei! Siis mä en tajunnut. Siis mä en... Tiedätkö mitä mä en tajunnut? Tosiaan toi kiinni, niin... Siinä on sun hieno. Siis ei! Täällä on... Ei. Nyt täällä on vaan 2. Pelasta minut. Rescue me. Please. Please. Rescue me. Please. Mä en haluu kuolla ja mä haluun escapea esim. No. Minne sä nyt viet, kun sun perässä ei ole mitään vitsin monsteria? Ei, se ei toimi näin. Nyt pelasta. Pelasta! Joo, mä kuolen kohta. Mä kuolen kohta. Helppa. Mä kuolen. Jesus. Sillä on toiselma. Nää. I don't even know. Mä vähän välillä ärsyttää, kun valitsisi. No. Välillä pikkusen ärsyttää, kun esim. Noin tyypit, niinku, esim. Kun sä oot ottamista ajan, sitten kun sä... Sari, mä tein tää vaimesta, kun sä voi vitsi. Mä oon yleensä tommonen. Siis nyt jo! Mä sain siis jo nyt jo! Oh my god, sä oot siinä. Kiitos. Yeah. Ei juma. Siis jokainen, mistä mä avaan, niin mä saan melkein jokaisesta tämmösen. Mun on pakko saada joku mun perään. Tai muuten toimii. Joku toimii. Siis mitä veetää? Mä oon hyvä tämmöisissä tilanteissa, mutta kun... Oi juma! Mut en oo nytten, koska... Siis mä en huomannut yhtään, että tuolta tuli joku monsteri. Mä olin aivan housuissani. Please, nyt ihan oikeesti joku seivaa minut. Jos se nyt oikeesti dying, ne voi nyt vii. Please, help! Joku! Ne voi nyt kakkea aina, joku kuoli melkein. Eiku, mitä se oli?
No, baconit on aika kivoja. No söpöjä. No oikeesti ne on aika söpöjä. Thanks. Uhu. Oppelvelkki. Eiku, mikä sä olet? Sä oot Les. Ei, mä en huomannut. Mä pelastan sut vähän syrjemmässä. Mä pelastan sut tässä. Katsoppa, koska minä en ole kakkiainihousuinen. Kakkahousuinen. Koska mä en oo arka. Eiku jaa, se on tuolla. Jos mä nyt, yes sir. Mä pystyin täältä se on tossa ne, mutta mä en vielä mene sinne, koska voin no aivan sama. Nyt ihan oikeesti. Vähän ärsyttää kolketta siellä välillä. Mä vaan täällä chillailen ja katselen, että kuoleeko se milloin. Tai milloin se niinku jää kiinni, tai mitä se tekeekään. Ne jää kiinni. Mä huomannutkaan, mä oon kuvannut ja tommosen 21 minuuttia, niin kuin se, wow, tää on mun eka video ja mä oon kuvannut jo oikeesti näin paljon. Siis. Oh my god. Mä oon aika shokissa tällä hetkellä, niin kuin se, what the fuck. Ei, mitä veetä, se meni pieleen. Nyt. Jos et sä tän kerran onnistu, niin mä oikeesti huudan niin kovaa, että koko kerrostalo kuulee se sijoimaa sun kerrostalosta. Mä en oo halunnutkaan kertoa sitä vielä. Ei kun katso, se pitää... Nää kuinka idiotti olet. Tuo on 70 ja 80 ja 90 100. No voin kakkia näitä. Oi. Elämä on julmaa. No hyvin mikä biisi. Mä inhoan sitä biisiä niinku. Hyi vittu. Sori. Tuli lipsahti vaan nopeasti suusta. Kirosana, joten älkää nyt menkö sinne kommentissa. Hei, sä kiroilit. Tämä on maailmanloppu. Oh my god. Siis nyt oikeesti sori. Kun mä kiroilin. Siis mä sanoin vain yhden, mikä alkoi vielä. Jos jälleen saa, oh my god. Siis tää oli ihan maailman loppu. Siis kuinka paljon noilla ihmisillä pätkii. What the fuck? Hei, se on tässä. Mä oon oikeesti ollut niin lyhyt, että mun jalat ei edes yllä melkein mihinkään. Jos mä oon seuraava kerralla todella pitkä, niin se what the fuck? Joo, mäkään oikeesti voi kuvitella, koska siis tää vuonna meni ihan samiraan nopeasti. Sodat. Juu. Joo, mun olisi ehkä pitänyt antaa joku niinku, mikä se oli kova ääni, jos se oli kova. Ui! Ei saasana.
Sori taas. Mulla vaan lipsahti se. Mä en voinut. Mulla vaan lipsahti. Mulla vaan lipsahti. Ei jumala. Mitä? Voin kakkiainen. Jeesus. Mikä toi sinun? Tää ei oo yhtään niin pelattu kuin Ivar, kun sä et saa... Sä oot aivan paniikissa, sä what the fuck. Nyt liikut. Mä menen kaappiin. Ei saatana. Ei, sori, mulla taas lipsahti. Mä en voi vaan sille yhtään mitään. No niin, mä tein mun tokassa videossa, että mä yritän olla, että mä en sano yhtään mitään kirjoista. Eihän täällä olisi exittiä. Eikö onko? Eikö mitä? Eikö nyt on? Let's go, is dying. Se on tossa. No aivan sama. Mä menen sitten go escapeen. No konkaro. Lattialla se on niinku escape. Sorry. Pitäisikö mun... Ekalla roudella minä kuolen. Joo, ymmärretäänkö tekijä tänään tullut tonne. Se on yksi. Mikä se on? Mikä se? Se on digitaalisiirtys. Mä en oikein tykkäsin. Se on niinku... Jaa. Username. What the fuck? Siis mikä niiden username oli? Se ei välttämättä haluta, jos mä pidän Beaconin tässä. Are you sure about that? Mulla on Beaconin kaikki tarvittavat. Mutta mä aion tehdä piilistä. Vähän tuossa. No. Nyt ensin. Ensinnäkin. Joo, aivan tehdä ensin. Näkin. Ja se nyt. Oh my god. Sä oot ole ehkä pikkusen paksumpi. Sä oot olla ehkä pikkuis. Sä oot aika pitkään. Mutta ehkä sun pitäisi olla pikkusen lihavampi, että et sä on mikään maailman tikkuukko. Joo, nyt on tosi pitkä. Haluatko pyytää mun friendiksä? No ei nyt oikeesti. Oli hauskaa vaan vähän pitsailla tätä. Nyt sitä oikeesti sitten lähtee muuluissa, että et halua enää. On tällaisia noin, Jos pelata Summer Hill. No oh my god. Siis, oh my. Oh my god. Siis oh my god toisen kerran. Onks tää cute? Siis tää on mun mielestä cute. Jos mä mietin tämmöisestä, mä tein Beaconista video. Niin toi. Tääkin on aika siisti sellainen. Wow. Tää on Spider-Man. I am a Spider-Man. Se on vasta. Mä en osaisi enää puhua kanssa. Jesus.
on pelkästään silmät. Toi on yksi mun lemppari ja tääkin on yksi mun lemppari. Mä otan tän. Oh my god. Siis sellainen niinku joka saa kuinka alhaalla sun päässä on. En mä tiedä. Siis mitä? Joo, mä en tiedä. Ainakin se vartalolla mä voin sen nähdä. Niin kyllä mäkin sen voin nähdä kuinka alhaalla. Lasken. Se on se. En mä nyt jaksa. Jaahas, mulla on näitä jo aika paljon kuitenkin. Jatkat, jos haluat tulla mukaan pelata. Käy mulle. Käy mulle. Käykö mukaan tämmönen tuommois? Pitäisikö mulle jotakin ihan ei mä nyt totakaan. Ihan oikeesti mulla on aivan mä en tiedä mitä mun pitää laittaa. Ja mä oon Dekolai. Dekolai. Siis on yksi mitä just mulla on näitä paljon siis. Jotkut varmaan arvaa heti, että miksi mulle on niin paljon. Mä voin nyt sen kertoa syyn, että jos nyt oikeasti joku ei keksi, niin se haittaa, jos joku keksinyt. Siis se ei haittaa, tietysti et kuuli, että se haittaa. No. Mä en oo kauhean useasti käytä tätä woman, vaan mä yleensä käytä tätä man leggiä, koska se näyttää mun mielestä vähän järkevämmälle tämmönen tikkukon jalka siisu. Mä nyt tiedä tästä Jungo-bootistakaan tai tän snellerijalasta. Nyt tää on pikkosen pitkä chipidokko. Mä voisin joskus käyttää näitä. Mut siis tiiäks mikä on yksi mun... Siis mun mielestä toi on mun yksi, toi on mun yksi, toi on mun yksi ja toi on mun yksi. Ja toi. Siis nää kaikki tässä on mun yksi. Mitä mä haluan? Mä en varmaan robotsia. Oh my god. Ja sitten on tämä. Tän woman. 33. No. Otetaan tää. Paina. Tässä. No niin, hyvä. Oh my god, nyt näyttää vähän tyhmälle. Mä oon niinku näin pitkä. Ja mulla on tämmöiset... Oh. Oliko tässä ottaa 2? Ei. Tää on varmaan tarkoitettu jos joku muu käteen. Jep. Ehkä tääkin on tarkoitettu. Vähän lyhyen. Oh my. Siis mulla on oikeesti näin paljon, mitä tää aina näyttää alussa. Mulla on tän verran ja mä en oo ostanut mitään näistä. Onnemas kuski.
Mitäpä jääkalloin kuvaa tuolla? Pink Santa Christmas. Christmas time. Cinnamoroll. Tää on kans yksi mun lempäristä Kuromiestä Melody. Ja sitten mikä se on ruskea. Se ruskea se mikä se oli? Se koira. Ja sitten Hello Kitty on mun lempäri. Ainakin ehdottomasti lempäri. Mä en haluis koskaan. No, mun oli vasta no. Mä en muista kun on käyttänyt. I wanna dance. Mä en ikinä pysty käyttämään. Joo, toi oli mun toinen on semmoinen. Noin kolme aina ensimmäinen. Sitten tää uudempi versio siitä. Kun taas tämä. Mä tuun joissain käyttämässä joku nyt on se, hei, mulla ei ole noin paljon. Ehkä joskus joku outfit, mikä tosi monella on. Joo, ja se on sitten ilman robuksia. En varmaan huomata, että mulla ei ole robuksia. Siis, mulla on oikeastaan käyttää näitä. Siis tätä en voi käyttää, koska minä en ole poika ja tytöille. Niin. Oh my god. Mun on pakko ottaa tarkastaa viileitä. Ne on aivan best. Ja siis niinku oikeasti niinku ruokapeitto. Ne on aivan monissa aika hyviä. Tässä ei voinut tehdä siitä, vaikka tää on aika saman värin, mutta kun katsotaan. Oh my godness. Mä en tiedä, onko tää tarkoittaa. Kaksi asiaa, mitä mä voisin, kolme asiaa, mitä mä voisin tarkoittaa. Neljä on. Eri asiaa, mitä mä voisin ostaa, on toi Cinnamoroll, sitten on Stitch ja sitten Cinnamoroll Cute Soft Necklace varmaan. Tyttöt ihan oikeasti tytsidä. Oh my god, se soi. Tuli mieleen, että pitäisi koittaa. Mä laitan jotkut mustat housut. Ootte kun peikistä on kattomassa sopot. Ainakin on tiplannut viivaa. Eiku, oliks näissä mikä Joon? Se mikä se on? Ei se ole Clyde. Oi. Miksi sä lyit? Mä en lyönyt sua, mutta joo, oota äkkiä. Aika. Moi moi, nähdään ensi kerralla taas.